Minä olen Kekkonen ja tässä ovat kello 7 uutiset. Aiheitamme tänään. Posti nostaa tänään kirjepalveluidensa hintoja kustannusten nousun vuoksi. Selvitys ehdottaa kotihoidon tuen korvaamista pidemmällä vanhempainvapaalla. Lakivaliokunta hyväksyi työperäistä hyväksikäyttöä koskevat rangaistusmuutokset. Posti nostaa tänään kirjepalveluidensa hintoja. Käteismaksullisen kirjeen hinta nousee 2,75 eurosta 3 euroon. Joulutervehdyksen ikimerkin hinta nousee 1,7 eurosta 1,8 euroon. Syynä on yksikkökustannusten nousu, kun kirjeitä ja kortteja lähetetään yhä vähemmän. Sosiaali- ja terveysministeriön tilaama selvitys julkaistiin maanantaina. Se ehdottaa kotihoidon tuen poistamista kokonaan. Tilalle työryhmä esittää vanhempainpäivärahakauden pidentämistä molemmille vanhemmille muutamalla kuukaudella ja tasasuuruista korvausta nykyistä korkeammalla tasolla. Selvityksen mukaan muutos edistäisi sukupuolten tasa-arvoa ja lasten yhdenvertaista varhaiskasvatukseen osallistumista. Hallitus ei käynnistä lainvalmistelua ehdotuksen pohjalta tällä kaudella. Perheiden valinnan vapaus hoitomuodoissa säilyisi ennallaan. Eduskunnan lakivaliokunta on saanut valmiiksi mietintönsä työperäistä hyväksikäyttöä koskevista lakimuutoksista ja antanut esitykselle vihreää valoa. Uusi rikosnimike kiskonta työelämässä tuo työnantajalle enintään 2 vuoden vankeuden. Törkeässä tekomuodossa rangaistus nousee 4 vuoteen. Yritys voi saada liiketoimintakiellon. Muutokset koskevat erityisesti siivous-, rakennus- ja ravintola-alaa, joilla ulkomaalaistaustaisia työntekijöitä on riistetty taloudellisessa ahdingossa tai tietämättömyydessä. Viranomaiset saavat telekuunteluoikeuden törkeän tekomuodon selvittämiseen. Kysytään asiantuntijaltamme studiossa. Paukku, mitä mieltä olet? Minä, kauppaneuvos Paukku, olen sitä mieltä, että tämä on perkele taas yksi esimerkki siitä, ettei eduskunta ymmärrä bisneksestä yhtään mitään. 2 vuotta vankeutta siitä, että anna työläiselle töitä. Oikea liikemies teettää halvalla ja myy kalliilla, niin se on kuule aina ollut. Ja telekuuntelu. Saatana, nyt pojat suomalaisella klubilla joutuu puhumaan saunassa entistä hiljempaa. Kiitos, Paukku. Siirrytään seuraaviin aiheisiin. MTV-uutiset kertoo venäläissotilaiden kommenteista Ukrainan etenemisen edessä. Sotilaat sanovat suoraan, kuolemme kaikki, ja joutuvat ostamaan drooneja itse rahoillaan. Tilanne rintamalla on heidän mukaansa täysin kestämätön. 18-vuotias yliopisto-opiskelija Henry Novak puokotettiin Southamptonissa, Britanniassa joulukuussa 2025. Tekijä Vikram Digwa väitti uhrin olleen rasistinen. Mielsätsä, poliisi laittoi Novakin käsirautoihin. Isän mukaan poika sanoi 9 kertaa, ettei saa henkeä, ja 4 kertaa tulleensa puukotetuksi. Uhri vuoti kuiviin kadulla. Poliisi on pyytänyt tapahtunutta anteeksi. Aamun lehtikatsauksessa Helsingin Sanomat kertoo Tapio Palmista, joka on käynyt Helsingin leipäjonossa jo 20 vuotta ja nähnyt jonojen kasvavan entisestään Myllypuron jakelun loputtua. Iltalehti nostaa esiin Leijonien MM-kullan, jonka kunniaksi Paula Vesalan esitys hiljensi jättiyleisön Helsingin kaduilla. Ilta-Sanomat paljastaa, miten Jääkiekkoliitto selittää kultajuhlissa katsojia ihmetyttänyttä yksityiskohtaa aikatauluista. Kauppalehti kertoo, miten yksi automerkki dominoi toukokuun ensirekisteröintejä täysin ja Hiab teki yli $1 miljardin kaupan.
Maaseudun tulevaisuus vertaa suomalaista broilerin tuotantoa ja toteaa sen hiilijalanjäljen jäävän eteläamerikkalaista soijaa pienemmäksi. Seuraavaksi Tapsa ja Tapsan sportti. Tapsa, tapsa, tapsa. Tapsa, tapsa, tapsa. Tapsan sportti. Se on Tapsa tässä moro. Nyt on Tapsan sportin vuoro. Leijonat juhli 5. jääkiekon maailmanmestaruuttaan. Suomi kaatoi finaalissa isäntämaa Sveitsin maalein 1-0 jatkoajan jälkeen. Ratkaisumaalin iski ensimmäisessä jatkoerässä Konsta Helenius, joka tehtaili koko turnauksessa 3 maalia ja 6 tehopistettä. Helsingin Olympiastadionin edustalle kerääntyi poliisin mukaan yli 70 000 fania seuraamaan kultajuhlia. Ennen kansanjuhlaa joukkue vieraili presidentti Alexander Stubbin vastaanotolla Mäntyniemessä. Suomalaisvalmentaja Jussi Ahokas kirjoitti jääkiekkohistoriaa. Hänen luotsaamansa Kitchener Rangers voitti Pohjois-Amerikan junioriliigojen päätösturnauksen Memorial Cupin kaatamalla finaalissa Everett Silvertipsin maalein 6-2. Ahokas on ensimmäinen eurooppalainen päävalmentaja, joka on vienyt joukkueensa arvokkaan pytyn voittoon. Kitchenerille kyseessä on 3. Memorial Cup-mestaruus ja se saavutettiin Ahokkaan 3. kaudella seuran ruorissa. Voitto tuli samana päivänä, kun Suomi juhli MM-kultaa. Naisten superpesiksessä nähtiin tiistaina selvä vierasvoitto, kun Joensuun Maila kaatoi Mailattaret kokonaispistein 6-1. Joma otti molemmat jaksot niminsä eikä antanut kotijoukkueelle juuri mahdollisuuksia. Mailattaret jäi koko ottelussa yhteen kunniajuoksuun. VPS:n juniorit kaatoivat KuPS YJ:n maalein 2-1 PA18 SM-karsintasarjan ottelussa. Kotijoukkue otti johdon Somppin osuttua 33. minuutilla. Vieraat tasoittivat Mutlun maalilla toisella jaksolla, mutta Ahonen ratkaisi ottelun VPS:lle 84. minuutilla. Tässä kaikki tältä erää. Minä olen Tapsa ja tämä oli minun sportti. Näkemiin. Tapsan sportti. Ja seuraavaksi sää. Etelässä tänään pilvistä ja heikkoa vesisadetta. Lämpötila noustessa noin +19 asteeseen. Pohjoisessa melko selkeää ja lämmintä noin +16 astetta. Huomenna pilvisyys jatkuu koko maassa. Lämpötila vaihtelee Lapin +15 ja etelän +23 asteen välillä. Minä olen Kekkonen ja sinä olet katsoja. Näkemiin.